berhandilaiskoira tuo lumivyöryyn joutuneelle avun bränditynnyrin muodossa. Tuo alkoholijuoma lämmittää ja antaa voimia odottaa pelastajia tai jopa itse päästä pois lumivyöryn kurimuksesta. Samasta syystä suomalaisetkin vie talvivaelluksen mukaan pienen piilopullon ja pitää sitä samaista pulloa myös erilaisten talvitapahtumien lämpimänä ensiapuna paitsi että ei lämmitä, vaan pikemminkin päinvastoin. Alkoholi vilkastuttaa meidän ääreisverenkiertoa, eli käytännössä tuo verta lähemmäs meidän ihon pintaa. Samalla se kuitenkin vie verta pois tuolta meidän kehon sisäosista, sydämestä, keuhkoista ja muista sisäelimistä. Ja tällä tavalla itse asiassa laskee meidän ruumiin lämpöä. Niinpä se iholle tullut veri itse asiassa vie kylmyyttä meidän kehon sisäosiin, eikä lämmitä meitä. Lisäksi alkoholi vähentää lihasvärinää ja muun muassa laskee verensokeria, mikä entisestään haittaa meidän kehon omaa lämmönsäätelyä. Alkoholi myös aiheuttaa harkintakyvyn pettämistä, mikä jo itsessään voi olla tällainen hypotermian riskitekijä. Ne berhandilaiskoiratkaan ei oikeasti tuo mitään alkoholia, vaan se on pelkkä myytti, joka on lähtenyt liikkeelle todennäköisesti 1820-luvulla tehdystä maalauksesta. Itse asiassa berantilaiskoiriin liittyy muutenkin kaikenlaisia myyttejä ja mytologioita, joita on ihan hauska tutkia, jos sille päälle sattuu. Jos siellä alpeella sen sijaan joutuu lumivyöryyn, niin sitä koiraa kannattaa mieluummin halata lämmön saamiseksi, kuin juoda sitä alkoholia.